No niin, moikka vaan kaikille. Mä tässä nyt 5 viikkoa testailu telttakaminaa ja miten se toimii. Niin mä ajattelin nyt jakaa teille tämmösen pienen vinkkivideon. Eli suoraan sitten palomateriaalin valitsemiseen. Lehtipuu on kaikkien parasta puuta polttaa tommosessa kaminassa, etenkin yöaikaa. Se on niin tiivistä puuta, että siinä on se lämpöarvo huomattavasti parempi ja se palaa huomattavasti hitaammin. Ja kuusipuussa on semmoinen ominaisuus, että se, niin kuin kaikki tietää, niin räiskyy ja poksuu, että se on vähän niin kuin turvallisuushommakin jo, että yöllä kun lisäilee puita, niin sieltä saattaa poksahtaa kekäläitä ulos ja sitten jos on jotain palavaa materiaalia lähellä, niin voi joko lähteä kytemään tai sytyttää paikat tuleen. Tää lehtipuu, muun muassa koivu, kaikkien parasta polttomateriaalia kyseiseen hommaan. Ja samaten jos se ei käytä piipussa sitä niin sanottua kekäleen sammutinta eli spark-aristoria, niin kuusipuu ei todellakaan toimi siihen hommaan niin ollenkaan, että ensimmäisellä kerralla poltin siihen omaan telttaan se 10 reikää, että on paikkaushommat edessä. Ja samaten myös se kuusipuun poltto kaminassa, niin huomasin sellaisen, että se saattaa jopa happiritilästä heittää niitä kekäläitä ulos, oikein kunnolla poksuu. Sitten jos ei ole kamina edessä mitään suojaa siinä, että pääsee suoraan maastoon, niin siinä on riski edessä. Eli on hyvä idea laittaa siihen kaminan eteen jotain palon kestävää materiaalia. Itse päädyin käyttämään, nyt kun oli kiinteä telttapaikka, niin muutamaa tiiltä, minkä päälle sitten saa helposti vedettyä hiilet sieltä ja tuhkapesää vähän nuohottua siinä. Samanta se auttuu siihen, että jos se pikku kekäläitä lentelee, niin tulevat sitten siihen tiilien päälle eikä aiheuta sitten mitään vaaratilanteita. Alkutulet kaminassa kannattaa aloittaa pienellä kilkkeellä. Tehdään semmoista pientä viistettä puusta ja sillä sytyttää ja ruokkii sitten liekkeen isommaksi, niin se iskee vähän isompaa klapia sitten tulipesään. Lähtee hormi vetää huomattavasti paremmin. Täällä Etelä-Suomessa ei oikein talvi ota alkaakseen. Nytkin on 10 astetta lämpöä tässä näin, että ei tarvitse tulla talvea tänä vuonna ollenkaan. Mutta siitä huolimatta, niin vaikka onkin lämpöiset kelit ja haluaa yöpyä silti teltassa ja tehdä pieniä retkiä, niin kamina on ihan ehdoton homma siihen. Mutta yöllä se lämpötila saattaa aika lailla laskea, mutta siihen on hyvä vaihtoehto on ottaa siihen kaminan päälle kaminatuuletin. Se tekee sinne telttaan semmosen tasaisen lämmön, levittää sen lämmön ympäri telttareunoja, jos muun muassa ei ole käytössä sisätelttaa, mikä eristäisi ulkoseinän ja sisäseinän väliin ilmakennon, ja sitten pitäisi lämpöä paljon paremmin sisällä, niin tommonen kaminatuuletin, niin se levittää sen lämmön sinne, ja haluttaessa siihen pystyy sitten vaikka viritellä vaikka avaruuspeitteen seinämään hohkamaan sitä lämpöä takas sitten nukkujaan, joka nukkuu siinä patjansa päällä, ja näin ollen tuo lisää ekstra mukavuutta siihen yöpymiseen. Mitä tulee sitten siihen kipinävahtihommaan, niin huomasin sellaisen homman aika nopeastikin, että yötä varten kannattaa tehdä pienet sytykkeet heti valmiiksi siihen lähettyville, että jos tuli pääsee sammumaan ja teltassa lämpötila laskee sitten, niin saa nopeasti tehty uudet tulet siihen. Eli sytykkeet aina valmiina siinä ja pikkasen puuta, mitä lisätään sinne tulipesään, niin aina siinä käden ulottuvilla. Ja mä tein silleen, että mulla oli ensimmäiset kerrat oli silleen, että kaminan suu osoitti suoraan ulko-oveen päin, missä oli hapenotto paljon parempi, että palaa puu helposti, mutta aina se jatkuva nouseminen sieltä punkan pohjalta niin oli aika tuskaliasta. Piti aina sieltä makuupussin syöväreistä nousta ylös ja lisätä sitten tulipesään puuta, ja aina välttämättä ei edes huomannut sitä, että miten se puu menee sinne ja miten on siellä tulen tilanne. Siihen semmoinen ratkaisu oli se, että käänsi vaan kaminan suoraan niin, että se on kohde nukkujaa. Et sitten on helppo sitten saman tien katsoa lasin läpi, mikä on tilanne pesässä, ja lisätä puuta sinne sitten samalla huomaa niin koko aika mikä on niin yleistilanne kaminan kanssa.
Samoin sitten kaminatuulettimen kanssa, niin siinä on erittäin hyvä ominaisuus se, että kun sehän lähtee lämmöstä pyörimään, niin jos se pyörii hitaasti, niin tietää, että kaminassa alkaa olla pikkuhiljaa niin kuin tulitilanne suhteellisen huono. Eli silloin vaan pökköä pesää. Tää tämmönen siirtäminen siihen, että kamina on suoraan niin kuin nukkujaa kohden, niin auttaa siihen kaminan kipinävahtiin aika paljon, että se ei ole niin läheskään niin työlästä ja ei tarvitse olla koko ajan valveilla, että siihen tavallaan niin kuin tottuu ja nopeasti sitten säpsähtää siihen, että hei, nyt alkaa viilenemään, että mun pökköä pesää ja takas pää tyynyy. Siinä saa aika hyvät unet kuitenkin sitten, vaikka yksinkin on retkellä, niin ei tarvitse jakaa sitä kipinävahtia sitten kenenkään kanssa. Sitten on näitä kaminan lisäosia. No siitä käytiinkin läpi jo toi kaminatuuletin. Niin yksi erittäin mukava lisä tommosessa kaminassa on se, että siinä on vesipata, minkä saa lisättyä siihen kaminan päälle. Et esimerkiksi kylminä öinä niin sä saat nopeasti siitä lämmitä teetä tai lämmitä mehua itsellesi, että pidettyä itsensä vaikka silleen sitten sisäisesti lämpöisenä. Ja on oikein erittäin mukava keksintö. Tuo siihen telttailuun aika paljon lisäarvoa. Suosittelen. Lämpömittari, se on ihan semmonen kiva lisä näissä kaminahommissa, että se antaa vähän osvittaa ulkolämpötilasta ja sitten tietysti sisälämpötilasta. Ja tällaisella aloittelevalle kaminan polttelijalle se tuo vähän osvittaa siihen, että kuinka paljon sitä puuta pitää oikeasti varata ja kuinka paljon sitä kannattaa edes polttaa. Semmonen on ihan, se ei paljon tilaa vie, suosittelen semmosen hankkimaan. Huollosta ja turvallisuudesta, siitä voisi aika pitkänkin puheen pitää, mutta mä aika lailla kikkailin sen kaminan kanssa ja kattelin, että missä kohtaa menee niinku kaminapolttelussa se raja. Ja mä huomasin semmosen, että se on hyvä nuohota se kaminan piippu joka päivän ja joka yön jälkeen. Elikkä periaatteessa ennen aamupaloja niin se on hyvä, jos on päässyt sammumaan, niin taas sammua vaan ja nuohoa sen piipun siellä ihan puhtaaksi. Että etenkin jos käyttää 4-vitosia kulmia, niin ne kulmat kerää sinne sisällä sitä karstaa aika nopeastikin. Ja nämä niin sanotut tulen sammuttimet piippujen päässä, niin ne on ehdottomia niin kuin karstan kerääjiä. Ja etenkin jos erehtyy laittaa tulipesään jotain sinne kuulumatonta, eli en suosittele sinne laittaa yhtään mitään ylimääräistä. Muun muassa pahvit ja paperit ja jne, niin niitä ei kannata sinne laittaa, että ne tukkii ne reijät tosi helposti. Että mä tein semmoisen pienen testin tuossa viime kerralla, että pistin pienen palan pekonia sinne katsoa, että miten se palaa ja miten se käyttäytyy sitten. Niin siitä lähtee niin paljon rasvaa ja se sitoo siihen itsensä noin, että muutaman tunnin jälkeen siinä olikin niin on havaittavissa, että siellä on piipun pää ihan tukossa. Mikä tarkoitti sitä, että tulet piti sammuttaa sinne ja sitten ottaa ja kiltisti ja putsaa se kaminan piippu. Ja se on niin kova materiaali, että joutuu todennäköisesti käyttää grilliputsausaineetta, että saa ne piiput kaikki paikat kunnolla puhtaaksi. En suosittele. Sitten luonnollisesti sammutusvälineistöä olisi hyvä olla siinä, vaikka sitten ihan oman mielen terveyden takia lähettyvillä, että ei nyt välttämättä mihinkään erämaahan kannata mitään sammutuspulloa lähteä roodamaan, ellei sitten tietysti se ole mahdollista. Ihan tonkallinen vettä ajaa asian kanssa, että sillä saa nopeasti sitten sammutettua. Sitten häkävarotin. Se on aika semmonen ihan hyvä keksintö, että sitä voi käyttää siinä muun muassa, että jos on vähän laiska ollut ja jos sitä piippua on nyt sitten oikeasti nuohonut joka päivä, niin siinä on se efekti, että se saattaa tupsauttaa sieltä sitten kesken yön kun nukkuu, niin sitä savua niistä kaiken maailman reijistä ulos, että siinä on sitten
joko herää siihen tai sitten ei herää. Eli semmonen häkävarotin, palovarotin, kumpi vaan toimii. Eli nuohous joka päivä ja eikä mitään ylimääräistä tulipesään. Sitten näitä tämmöisiä pieniä mukavuuksia. Teltassa on kiva olla yöllä kun nukkuu ja kipinävahtina siinä on, ja jos on ihan täysin pimeitä yöllä, niin tykkäsin käyttää semmoista pientä telttavaloa siinä, mikä palaa koko aika, että kun silmänsä avaa, niin siinä on semmoisen suhteellisen valoisaa, että näkee mitä tekee, ja samalla ei sitten polta itseensä siihen kaminaan, että siinä aina on sekin riski, että kun unenpöppöröissä nää lisät puuta sinne ja ellet laita hanskaa käteen, niin saattaa vähän lihaa tiristä. Avaruuspeitteet. Ne on erittäin kivoja keksintöjä. Savotala on muun muassa yksi hyvä malli. Soveltuu aika moneen käyttöön. Ei ole huono idea ottaa semmonen mukaan alkuunkaan, että siitä saa ekstra lisää lämpöä ja säteilyä itsellensä. Sitten se nukkumakorkeus. Se, että saa pikkasen eristettyä itsensä ylemmäs maan pinnasta, vaikka sanotaan semmonen 10 senttiä plus sitten patja siihen päälle. Et tuo semmosen huomattavasti suuremman hyötysuhteen siihen nukkumislämpötilaan ja mukavuuteen. Elikkä sitä kannattaa kaikin mahon keinoin yrittää saada itsensä, jos on mahdollista vaan, niin itsensä ylös maan pinnasta. Ja luonnollisesti teltassa on hyvä olla riittävä hapensaanti, että se kamina palaa oikein oppisesti. Alhaalta ilma sisään ja sitten ylöspäin tietysti nousee kaikki mahdollinen savu ja muu. Tällaisia pieniä ideoita ja huomioita tehnyt siitä kaminan polttelusta, ja jos tulee jotain itsellään mieleen, niin ei muuta kuin kommenttia sinne kommenttiosioon, jakaa niitä ideoita ja ajatuksia, jos multa jäi nyt jotain mainitsematta. Ja sitten niin laaja alue tääkin asia, että tästä pystyisi juttelemaan aika laajaltikin. Mutta näillä mennään, ja tää on nyt tällainen pikku video tähän väliin talvea odotellessa. Taitaa mennä kohta kevään puolelle jo. Mutta jos tykkäsit, niin ei muuta kuin peukkua kehiin vaan ja kanavaa tilaukseen. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on morjes.